Mä näen sen jopa itseisarvona, että koulu ja yhteiskunta pysyy samalla levelillä ja jos digitalisaatiota tulee yhteiskuntaan, niin sitä on pakko tulla kouluunkin. Ja näen sen merkityksen tosi isona, isona asiana. Ja just se, että miten, siinä on vaan se, että miten saadaan sitä oikeasti käyttöön se, että ei ole sitä samaa sovellusta, jota käytetään 15 vuotta, jota opiskelijat ei oikeasti halua käyttää, vaan oikeasti opettajat ottaa uusia sovelluksia käyttöön, niin se on ehkä se yksi tärkeä juttu.